ruokakauppa on nykyään olennainen osa ruokakauppaa. Se on palvelumuoto siinä, missä leipomo tai kalatiski tai mikä tahansa muu palvelu. Toiminnallisesti verkkokauppa näyttelee paljon isompaa osaa kuin liikevaihtollisesti, koska verkkokauppahan on hyvinkin työntekijäpainotteinen. Jokainen ostos vaatii yhden ihmisen keräämään. Että 20 verkkokaupan tilausta vaatii 20 keräjää. Samaa aikaisesti tietysti. Mutta liikevaihdon näkökantista verkkokauppa näyttelee noin 5%. Verkkokaupan kilpailu on hieman erilaista, mitä on kivijalkamyymälässä. Verkkokaupan kilpailuvaltti on luotettavuus, sama tietysti mitä kivijalkamyymälässäkin, hintataso, valikoimat, saatavuus, tuoreus, laatu. Ne ei millään tavalla poikkea kivijalkamyymälästä, mutta toimitusnopeus, varmuus, tällaiset asiat, että sä pystyt luottamaan omat ostoksesi, sen keräämisen ja tekemisen jollekin toiselle, niin se on joka ainut kerta ansaittava uudestaan, ja sen takia se on siinä mielessä kovempaa, että yksilön vastuu on iso. Joo, kyllä kun verkkokauppaa lähdetään aukaisemaan, niin joudutaan rekrytoimaan työntekijöitä, mikä on niin kuin kauppien näkökulmasta tosi kiva juttu, että saadaan uutta työntekijää tänne. Ja puhutaan tuommoisesta 4-8 työntekijästä, mikä rekrytoimme verkkokauppaa alussa. Ja kyllähän se päivän kulku muuttuu meillä täällä, että monia vanhoja työtapoja joudutaan uusimaan ja tekemään asioita eri tavalla, mutta se on kiva, kun tulee haastetta siinä samalla, niin ja voidaan omia rutiineja vähän rikkoa. No kyllähän tulee, että printissä me tullaan kertomaan siitä, että ollaan verkkokauppa aukastu ja sitten totta kai sosiaaliseen mediaan mennään ja varsinkin Facebookiin, niin siellä mainostetaan sitä, että kyllä jotka verkkokauppaa käyttää asiakkaat, niin ne on kyllä on digimaailmassakin vahvasti mukana, niin sieltä me tavoitetaan nämä asiakkaat parhaiten. Joo, kyllähän se kova on, mutta sanotaan, että silloin kun tehdään asiat laadukkaasti ja halutaan olla kyllä paras verkkokauppa, niin uskot, että silloin on mahdollisuuksia ottaa jalasia sinne. Ja hyvin kasvava kaupan ala, niin uskon, että on mahdollisuuksia pärjätä sielläkin.